Ja studiossa päivän syytetyin mies, ministeri Jan Vapaavuori. Tehtiinkö todella kaikki, jotta tuo tilaus olisi saatu? Kyllä, valtiovalta teki kaikkensa. Että olimme tarjoamassa ennätyssuurta innovaatiotukia, yli 40 miljoonaa vastikkeetonta veronmaksajien varoja. Ja sen lisäksi Finvera, valtion erityisrahoituslaitos, oli ottamassa jopa 600 miljoonan takuut. Mutta sen yli ei enää voitu mennä, että sitten tuli yksinkertaisesti lainsäädäntö vastaan. Ja kyllä tämä uutisjuttu ainakin viittaa siihen, että Ranskassakaan ei menty. Ja että kysymys oli siitä, että niin kuin tämä ranskalaisarvio totesi, että Ranskassa yksinkertaisesti telakan rahoitustilanne oli niin paljon parempi kuin Suomessa. Niin, eli siellä telakka voi mennä vapaille lainamarkkinoille hakemaan rahaa, mutta STX:n Turun telakka ei kyennyt saamaan riittävästi muualta. Niin pitää huomata, että STX:n Turun telakka sai kahteen edelliseen. Eli niissä tapauksissa tämä tilanne onnistui ja tilaus saatiin Suomeen ilman tämän tyyppisiä erityisjärjestelyjä, jotka käsittääksemme ovat EU-valtion tukisäännöstä vastaisia. No onko Suomi tässä taas kuitenkin liian kiltti oppilas EU:ssa? Eli ei keksitty keinoa, jolla antaa tuo ratkaiseva 50 miljoonan euron laina. Toisessa vaakakupissa oli kuitenkin tuhansia, jopa parikymmentä tuhatta työpaikkaa. On tietenkin selvää, että tämä pitää selvittää ja että Ranskassa ei ole syyllistytty näiden säännösten rikkomiseen. Mutta toisaalta haluan muistuttaa siitä, että kaksi edellistä tilausta saatiin Suomeen. Että kyllä Suomikin tämän pelin on osannut. Tässä tarvitaan aina kolme osapuolta. Tarvitaan sitoutunut omistaja, tarvitaan kilpailukykyinen terveessä kunnossa oleva telakka ja sitten tarvitaan valtio vahvasti mukaan. Ja uskallan kyllä väittää, että valtiovalta ei tässä ollut heikoillenkin, vaan ehkä jopa vahvillenkin tässä suomalaisessa tarjouksessa tällä kertaa. Eli korealainen telakka ei ollut tarpeeksi sitoutunut ja telakka ei ollut tarpeeksi tehokkaassa kunnossa, jos kiteytän. Kyllä, nämä molemmat vaikuttavat siihen, että minkälainen tilanne rahoitusmarkkinoilla on. No, tämä on taloudellisesti ja poliittisesti kovin painava aihe ja oppositiolle hyvin herkullinen. Vapaavuori ja tämä hallitus ei ole vakuuttanut minua koskaan, eikä mistään. Nyt on tärkeää, että tämä asia perataan perusteellisesti, eli että mikä voi olla sellaista, mitä Ranska on voinut tarjota, mitä Suomi ei ole voinut tarjota, jos me olemme saman EU-kilpailulainsäädännön alaisia. Kyllä se iso pettymys ja iso menetys on Suomelle, että harvoin on yhden päätöksen takana 20 000 henkilötyövuotta. Tuntuu käsittämättömältä, että tätä 50 miljoonan euron lainaa, josta se ilmeisesti nyt oli kiinni, niin ei pystytty myöntämään. Olemme vaatineet nyt hallitukselta pikaista selvitystä asiasta ja mitä tässä on tapahtunut. Hyvin samoja teemoja, mutta mitkä ovat pikaterveisenne oppositiolle? Kyllä valtiovalta teki kaikkensa ja kaikki ne sekä virkamiehet että ministerit kaikista kuudesta eri puolueista, joilla oli mahdollisuus tutustua salaisiin asiakirjoihin, yksimielisesti päätyivät siihen, että tähän lainaan ei voitu lähteä. Mutta olen täysin samaa mieltä esimerkiksi puheenjohtaja Sipilän kanssa. Tämä on iso pettymys ja tämä on iso menetys. Ja olen itse tarjoutunut ja tänään keskustellut talousvaliokunnan puheenjohtaja Mauri Pekkarisen kanssa siitä, että tulen antamaan heti tammikuun alkupuolella talousvaliokunnalle perusteellisen selvityksen, jossa avataan myös ne seikat, jotka ovat liikesalaisuuksia ja salassapidovelvollisuuden alaisia, jotta eduskunnan talousvaliokunta ainakin saa tiedon kaikista tähän asiaan vaikuttaneista tekijöistä. No, lopputulema on kuitenkin se, että vanha EU-maa selätti Suomen ja telakkateollisuus näyttää olevan erityisen turmeltunutta bisnestä. Onko tämä oikea kiteytys? Niin kahdella edellisellä kerralla Suomi selätti muut näissä megaristeilijöissä, että ei tämä tietenkään ihan näin yksinkertaista ole. Mitä tähän teollisuuden alaan muuten tulee, niin kyllä se varsinkin risteilijäalusten puolella on hyvin turmeltunutta. Että meillä on muutamia lähinnä veroparatiisista toimivia risteilijävarustomia, jotka ovat erittäin kilpailukykyisiä, jotka sitten kilpailuttavat lähestulkoon hengiltä erilaisia telakoita ympäri maailmaa, josta yksikään ei pärjäisi ilman valtiovallan, paikallisen valtiovallan niin kuin merkittävää mukanaoloa. Ja tietenkin tämä on niin kuin monella tapaa hyvin epäterve bisnis ja itse asiassa poikkeaa kaikista muista elinkeinotoiminnan aloista olennaisesti. Ja yksi voittaja on siis Royal Caribbean Cruises. Se on varma voittaja. Paljon muita voittajia tässä ei taida olla. Kiitoksia, ministeri Vapaavuori. Kiitos.